Tadam! Rahapodin jakso 301. Eli nyt alkaa toinen, no ja en mä tiedä, että tuleeko tässä nyt mitään juttua, mutta siis oikeasti viime jakso oli 300 ja tämä on nyt sitten 301 ja nyt kun me Miikan kanssa istutaan samalla sohvalla, niin sehän merkitsee rumpujen pärinää, että meillä on vieraita. Tervetuloa Mari Hannola Antikainen Rahapodiin. Kiitos paljon. Kiva olla täällä. Onko varmasti? No, uusi kokemus. En ole aikaisemmin podcastissa ollut, mutta kaikki on tällaista oppimiskokemusta. Yes. Ja me kun ollaan niin laiskoja, niin me yleensä aina laitetaan meidän vieras vielä esittäytymään. Et voisitko kertoa ihan lyhyesti, kuka sä oot, mistä sä tuut ja mitä sä teet? No nimi tulikin tuossa jo ja olen siis tuolla Talous ja nuoret Tatissa nuorten talouden asiantuntijana. Mutta ennen sitä olen ollut parikymmentä vuotta toisella asteella lukio-opettajana. Siitä 3 viimeistä vuotta tuossa liiketoiminnan ja yrittäjyyden valtakunnallisessa kehittämistehtävässä opetushommien lisäksi tuolla Lauttasaaren yhteiskoulussa ja siellä kehittänyt sellaista verkostoa talousosaamisen ja liiketoiminnan opettamisen lukioiden kesken. Voidaanko lyödä niin kuin kiinni, että sä tiedät kaiken Suomen koulutusjärjestelmästä? No totta. Totta kai, no ei. En tiedä kaikkea, koska sehän muuttuu koko ajan, että koko ajan pitää oppia ja opiskella lisää. Niin siis pelkästään, että pysyy kärryllä siitä, kärryllä, että mihin kyllä. se Ja sitä, mähän on tätä, niin kuin, mä inhoan sanoa, että mä olisin boomeri, mä en ole, koska mä oon kuulemma Z-sukupolvea. Mä oon tarkoistanut, lapseni sanovat mua boomeriksi, niin kyllähän me ollaan vähän tippumassa näiden nuorten tästä talousmaailmasta, niin sen takia pitää koko ajan yrittää pysyä kärryllä. Joo. Tänään aiheena sijoittajakoulu, mutta ennen sitä me ajateltiin, että me käydään niin kuin ihan perusasioista, eli peruskoulusta lähtien vähän niin kuin, tätä keskustelua. Mikä on niin kuin tilanne nyt peruskoulussa? Että niin kuin ulkopuolisin silmin näyttää, että meidän niin kuin asema näissä PISA-tutkimuksissa dyykkaa. Ja Viro on nyt 1 muistaakseni. Ja nyt oliko se eilen tuli joku tutkimustulos myös siitä, että OECD-maiden vertailussa Suomen korkeakoulutetut nuoret on nykyään niin kuin keskiarvoa alempana niin kuin tässä porukassa. Eli ruoditaan vähän sitä, että mitä tässä nyt oikeastaan tapahtuu. Mutta niin minkä takia se materiaali on heikentynyt sen jälkeen, kun me ollaan lähdetty materiaali huomaa. Niin, sillä, että itse asiassa tämä kyllä ihan pidä paikkaansa. Itse asiassa just eilen luin, Panu Kalmi oli viitannut tuolla Twitterissä, Päijät-Hämeessä on tämä tämmöinen talousneuvola-kokeilu 17-25-vuotiaille. Ja siinä oli ihana lause, että nykynuoret ovat vastuullisempia ja taloustaidoissa on keskimääräistä meidän sukupolvea parempia. Eli ehkä enemmän nyt nostetaan niitä ongelmia esille. Että täytyy kuitenkin muistaa, että suomalainen koululaitos ja opetussuunnitelmat sisältää aika paljon talouden opetusta eri aineissa, kotitaloudessa, esimerkiksi peruskoulussa kotitaloudessa, matematiikassa ja sitten yhteiskuntaopissa. Jo 4. lähdetään harjoittelemaan arjen taitoja. Ne tulee siellä, miten säästän, mikä se raha on, oman talouden hallinta, tämmöiset tulee siellä jo 4. luokalla. Sitten 9. mennään siihen, että mitä se talous tarkoittaa yhteiskunnallisesti. Ja sitten toisella asteella lukiossa on jo taloustiedon kurssi pakollisena kaikille. Ja sitten tuolla ammatillisella puolella YTÖ-aineissa on talousopetusta. Että tilanne ei ole, että se, että oltaisiin jotenkin niin kuin nyt nuoret olisi huonompia kuin me, niin se ei pidä paikkansa. Ehkä jollain tavalla ne, kenellä on ongelmia taloudenhoidon kanssa, niin ne asiat, no en tiedä johtuuko mediailmapiiristä vai mistä, mutta ne nousee enemmän esille. Enkä sano nyt, että heitä ei pitäisi auttaa, pitää tietysti. Esimerkiksi tämä Päijät-Hämeen talousneuvola-juttu on aivan loistava. Mutta kyllä mä olen sitä mieltä, että nykymaailma on kaikilla tavoin parempi kuin se mennyt maailma myös talousosaamisen suhteen. Mutta jos puhutaan tämä ei ole niin kuin tämmöinen suosittu mielipide siinä, mutta mä haluaisin nostaa sitä, että koululaitoksessa on ihan valtavaa turbulenssia ollut viime vuosina. Opettajat on joutunut aikamoisia muutospaineita koko ajan tässä sovittelemaan omaan työhönsä. On tullut koko ajan lisää vaatimuksia. Meillä on ihan valtavan hyvät opettajat, meillä on ihan valtavan hyvät opetussuunnitelmat, mutta ehkä resurssipula, ehkä tämmöiset asiat on vaikuttanut siihen, että nyt ollaan vähän tiputtu. Ja ehkä jollain tavalla myös se opettamisen muutos. Eli ollaan ehkä vähän hinguttu liikaa joissain paikoissa sitä, että on paljon sitä ilmiöoppimista ja paljon projektia. Ja sillekin on paikkansa ja sitä pitää olla, mutta pitäisi olla myös sitä ihan perinteistä
luokkaopetusta. Mutta jos aloitetaan ihan alusta, eli niin kun puhutaan ihan tästä niin kun Suomen peruskoulusta, sen nimi ei taida olla edes peruskoulu enää, vai onko? On se peruskoulu. Okei, se on vielä niin kun tuttu ja turvallinen peruskoulu. Joka tapauksessa niin kuin kokonaisvaltaisesti ei puhuta nyt talousosaamisesta. Se on niin kuin hieno uutinen, jos olet sitä mieltä, että se on parempi. Ja varmasti onkin, koska mun aikana niin opittiin tekemään piirakkaa, mutta se oli niin kuin se talousosaaminen, mikä meille siunautui. Mutta jos puhutaan ihan niin kuin peruskoulusta, niin mitä ihmettä on tapahtunut viimeisen noin 12-14 vuoden aikana? Niin kuin what's going on? Tosiaan kukaan ei enää, kun lähtee maailmalle, niin kukaan ei enää kysy, että hei, mitä te teette tuolla teidän peruskoulun suhteen, kun se on niin ykköstä. Mitä on niin kuin konkreettisesti tapahtunut? Mitä muutoksia on tapahtunut? Koska nyt Twitteriäkin myöten niin kuulee opettajista, jotka on ihan burnout. Ne ei ehdi opettaa, mitä ihmettä. Nehän on opettajia ja tosiaan tulokset laskee ja motivaatio laskee. Nuoret pojat jää niin kuin perähikielle, ei lähde sieltä enää mihinkään, vain tytöt niin kuin pyrkii vielä maailmalle. Paitsi talousasioissa, jos pojat on kiinnostuneempia niistä kuin tytöt. Joo, mutta jos puhutaan nyt tästä niin kuin peruskoulusta, niin eikä pelkästään talousaiheiden tiimoilta, niin mitä tässä on tapahtunut? No vastaus on aika yksinkertainen. Itse asiassa sä sanoit itse sen. Okay. Ne ei ehdi opettaa. Eli mulla on todella paljon opettajakavereita, jotka sanoo, että arki kuluu henkilökohtaisten ohjaussuunnitelmien tekemisessä. Erityisen tuen tarve on noussut ja on tehty aika paljon sitten. Ja jossain tapauksessa on toiminutkin ihan hyvin tämä inkluusio ja tämmöiset asiat, että ollaan se ilmapiiri siellä luokassa on äärimmäisen rauhaton. Siellä on erilaisia oppijoita samassa tilassa ja mä en sano, että se on välttämättä huono, joskus se toimii, mutta opettajan työ on todella hektistä. Painetta tulee vanhemmilta enemmän kuin koskaan ennen. Vielä vuosi sitten, kun olin opettaja, niin Vilma lauloi aika usein ja mä olin toisella asteella, missä vanhemmat ottaa paljon vähemmän yhteyttä. Eli se opettajan työ on todella pirstaloitunutta tällä hetkellä perusasteella. Mä en yhtään ihmettele. Miksi? Että opettajat haluaa lähteä sieltä, kuten sanoin, paine vanhemmilta, paine erilaisten opetussuunnitelmien kohtien toteuttamiseen. Kuka ne on määrittänyt? No ne on opetushallitushan ne tekee ne No niin, päästään opetushallitukseen. En mä suostu syyttämään opetushallitusta siitä, että... Miksei? Ehkä siinä mielessä, että joo. Siinä mielessä ehkä suostun syyttämään. No en syytä, vaan että tosiasiahan on, että opetussuunnitelmat on ihan valtavan täynnä. Sinne yritetään tunkea ihan valtavat määrät asiaa, koska me halutaan olla se ykkönen. Me halutaan tarjota niitä juttuja nuorille ja lapsille. Mutta siitä seuraa se, että se on aika täyteen ahdettu. Se, että sun pitäisi, opettajalla on koko ajan paine siitä, että mun pitää opettaa toi juttu. Sen lisäksi mun pitää vastata niihin 40 Vilma-viestiin, sähköpostiin. Sitten tulee painetta tietysti koulun johdolta, että tietyt asiat pitää tehdä. Lisätehtäviä on määrätty todella monella opettajalla. Tämä on niin kuin resurssikysymys. Mutta hetkinen. Siis kun me käytiin koulussa, niin opettaja oli kyllä aika lailla läsnä ja ne tunsi meidät nimeltä. Niin koska se oli, kun sä kävit Nimittäin mäkin olen käynyt joskus 70-luvun koulu ja se oli ihan eri. 70-luvun taitteessa, mutta että ja senkin jälkeenhän me oltiin PISA-lukujen niin kuin ihan ykkösmaa, että onko tässä ollut joku niinku uudistus, joka kertaheitolla päätetty, että nyt korjataan vanhaa ja laitetaan hommat uusiksi ja ollaan moderneja, kun me nyt ollaan tässä niinku ykköspaikalla? Että. No ensinnäkään niitä PISA-tutkimuksiahan ei ole silloin tehty, kun me ollaan oltu koulussa. Eli kyllähän nyt aika kultaa jollain tavalla muistot myös tässä. Okay. Mä en yhtään halua väheksyä muistoa tästä, mutta kyllä kun mä olin koulussa, niin vaikka nyt jos otetaan esimerkiksi tämä talousopetus, mä olin kanssa silloin 80-luvulla koulussa, niin 70-luvun lapsena, niin kyllä ei siellä säästämisestä puhuttu mitään, sijoittamisesta mitään. Ei, mutta jos puhutaan nyt peruskoulusta. Joo, peruskoulussa nimenomaan. Niin, mutta ei puhuta sijoittamisesta ja säästämisestä, vaan puhutaan ihan niin kuin tästä, mikä näkyy PISA-luvuissa. Talousosaamista mitataan myös, mutta siis se, että se opettaja ei ollut välttämättä. Meillä oli ainakin aikoinaan semmoinen opettaja luokassa, joka ei edes ollut luokassa. Hän ei käyttänyt oikeastaan minkälaisia muita pedagogisia keinoja kuin se, että
hiljaa ja lähellä jakoi monisteet ja me tehtiin ne. Eli tavallaan niin kuin, ja tässä päästäänkin siihen kiinnostavaan juttuun, että onko ihminen sellainen eläin kuitenkin oppiessaan, että se kaipaa, että on auktoriteettiopettaja, joka sieltä behavioristisesti ylhäältä kaataa tiedon niskaan. Jos kysyy lukiolaisilta esimerkiksi vaikka tai peruskoululaisilta, että minkälainen tunti on kiva, niin aika usein ne sanoo, että kerro sä juttuja. Eli ne haluaa sen, että se kaadetaan sieltä. Ja nyt samaan aikaan meillä ollaan kovasti innostuttu ilmiöopettamisesta ja erilaista projektityöskentelystä. Ilmiöopettaminen, mikä ihme se on? No esimerkiksi se, että vaikka 3-4 ainetta voi yhdessä tehdä vaikka ilmiöviikon vaikka teemalla eläimet, alakoulussa vaikka biologia, äidinkieli ja vaikka sitten matikassa lasketaan jotain eläinkantoja. Ja sitten se on niin kuin yksi teema, että ei olekaan perinteisiä oppitunteja. Eli rakennetaan vaikka viikko tai kuukausi tai... Mutta miten näistä voi saada arvosanoja? Sehän on osa semmoista soveltavaa oppimista. Että kyllähän näistä arvosanoja voi saada. Ei niissä pidetä siis perinteisiä matikasta. Kokeita. Ei niissä pidetä samalla tavalla perinteisiä kokeita. Tai jos pidetään, niin sitten on se matikan koe erikseen. Mutta tavallaan se on se, että kun me mietitään sitä, että nämä nuoret menee työelämään. Kuinka paljon sä sun työssä tarvit ihan sitä perinteistä koulussa opittua. Kuinka paljon sä tarvit sitä, että sä osaat interaktiota harrastaa ihmisten kanssa ja jutella eri asioista ja sulla on laajempi osaaminen. Ja sitähän ne harjoittelee siellä koulussa näillä ilmiöviikoilla. Mä en sano, että se on kaikki voipa tai hyvä asia koko ajan tehdä niin. Tai että nämä tällaiset oppimisympäristöt, eli nythän monessa koulussa luokat ei ole enää luokkia, vaan on tämmöisiä isoja niin kuin oppimistiloja, missä yhdessä nurkassa opiskelee yksi luokka ja sitten voidaan tehdä kaikenlaista liikunnallista esimerkiksi, että ei ole enää sitä perinteistä luokkaa. Hienoa, että sitä ollaan mietitty, koska se huomioi erilaiset oppijat, mutta se taas sitten valtavirralle ei välttämättä ihan kaikille käy, että jotkut kaipaa sitä rauhallista luokkatilaa. Se on vähän sama kuin työpaikoilla on menty siihen, mähän itse rakastan sitä, että on oma työtila ja työhuone ja kukaan ei tule mua häiritsee siihen. Ja sitten on menty siihen, että kaikki työpaikat on tämmöisiä avokonttoreita, mikä on mulle ihmisenä aivan kauhistus. Kauhistus ja niissä on mahdoton mun mielestä työskennellä, mutta suurin osa ihmistä ilmeisesti tykkää niistä. Niin niitä taitoja pitää harjoitella siellä koulussa jo, eikä? Että sitten ei ole aivan shokki, kun menee työelämään, että se ei olekaan se luokka tai koppi, vaan että sun pitää pystyä työskentelemään ihmisten kanssa ja samassa tilassa. Se on niitä taitoja, mitä harjoitellaan. Kyllä, mutta jos peruskoulun perusidea on niin kuin tavallaan yleissivistä ja antaa tällaisen tietynlaisen oppimäärän tietyissä aineissa, että osaa laskea, osaa lukea tekstiä, ymmärtää mitä tekstissä lukee, yleissivistä ja sillä tavalla tiedetään, että Suomen ulkopuolella on muita maita ja maailma on muodostunut jollain tietyllä tapaa ja eläimiäkin löytyy ja ne on erinäköisiä ja ne voidaan jaotella eri tavalla ja opiskellaan kommunikaatiota eli kieliä sun muuta. Niin miten tämä tällainen löyhä keskenäinen seurustelumoodi, ilmiöopettaminen sitten istuu tähän niin kuin käytännössä, että miltä ne tulokset näyttää? Siis mun mielestä vähän vaikuttaa siltä, että tämä ei toimi ollenkaan. Kuten sanoin, se ei ole niin kuin mikään kaikki voipa ne onnelliseksi tekevä asia. Se toimii johonkin asioihin. Kuten sanoin, siinä harjoitellaan niitä juttuja, mitä sitten työelämässä tarvitaan. Mutta on tietysti paikkansa ihan perinteiselle luokkaopetukselle mun mielestä, ja sitä pitäisi myös edelleenkin ylläpitää, että on ihan niitä tietyn aineen tuntia, ja opettaja opettaa siellä erilaisia opetusmetodeja käyttäen. Että tavallaan pitää olla både och. Molempia pitää olla. Eikö niitä nyt ole molempia sitten? No on, mutta miten mä nyt sanoisin se silleen niin kuin nätisti. Miksi nätisti? Sano se niin kuin se on. Eikä kun mä mietin sitä Viro-juttua tosi paljon siinä, että... Mitä Viro-juttua? No sitä, että Viro meni nyt PISassa ohi. Ykköseksi. Niin, ja mehän oltiin aikaisemmin heidän kanssa, niin kuin siinä Kanadan kanssa oltiin kakkosen, oliko silloinkin Viro muistaakseni ykkönen, mutta kuitenkin... Anteeksi, eikö Virossa on näin, että niillä on aika tällainen niin kuin perinteinen koulutuskulttuuri, olkoonkin, että käyttävät, eli siis on luokka, on opettaja, jengi istuu hiljaa ja näin, kunnes, ja sitten käytetään kuitenkin tällaisia moderneja digitaalisia työkaluja ja sun muita, mutta että se on niin kuin aika perinteinen niin kuin koulumielikuvaa. Kyllä, behaviorismia enemmän kuin konstruktivismia. Okei. Eli behaviorismi tarkoittaa sitä, että opettaja niin kuin
kaataa sen tiedon, mikä hänellä on. Hän on tämmöinen orakkelimainen tiedon kaataja opiskelijalle tai oppilaalle. Joo. Ja sitten taas konstruktivismi, mikä meillä on näkemyksenä Suomessa, on se, että lähdetään rakentamaan sitä tietopohjaa ja sitten siihen lisätään asioita. Eli se on vähän eri asia, että opiskelija itse oppii tai oppilas itse oppii rakentamaan sitä tietoa. Opettaja on niin kuin ohjaaja enemmän. Nyt haluan muistuttaa ensin yhdestä asiasta, että silloin kun Suomi oli PISassa ykkönen, niin Virohan kävi kovasti täällä tutustumassa. Joo. Ja heillähän on todella paljon niin kuin meiltä omaksuttuja asioita. Niin, siis siitä koulujärjestelmästä, mikä oli Suomessa comes voimassa. to master, näin Star Wars juttuja. Mutta se oli eri koulujärjestelmä kuin mikä meillä on nyt. Eikö olisi silloin joku, ne oli itsenäistynyt, niin silloin ne kävi hyvin paljon tutustumassa suomalaisiin opetussuunnitelmiin ja omaksumassa sitä, mitä täällä on. Mutta se oli 90-luvun alussa, eikö? Joo. Mutta silloinhan koulu oli erilaista kuin se on nyt Suomessa. No on ne kyllä käynyt sen jälkeenkin täällä vielä, että tämä muutoshan, että he meni kärkeen, niin ei ole ollut montaa vuotta vasta. Mutta siinä olet oikeassa kyllä, että heillä on perinteisempi malli ja opetetaan luokassa ja se digitaalisuusastehan on, heillähän on kansallinen talousstrategia sekä heillä on kansalliset digitaidot paljon pitemmällä kuin meillä. Se yhteiskunta on digitalisoituneempi kuin me. Ja. Kuitenkaan en sano, just äsken sanoin, että en usko, että kaikki pitää olla pelillistä, kaikki pitää olla digitaalista, kaikki pitää olla ilmiöoppimista, että siinäkin on fine line, että ne on osannut tasapainotella sen asian kanssa. Että heillä on digitaalisuutta, heillä on erilaisia pedagogisia ratkaisuja, mutta heillä on myös sitä perinteistä opettamista, luokkaopettamista vähän ehkä eri tavalla kuin meillä. Toki tietysti Suomessa opettajan autonomia on suuri. Ja ainakin jos puhutaan niin kuin toisen asteen opettajista, josta mulla on ehkä enemmän vielä juttuja ja käsitystä, kun itse on siellä toiminut, niin kyllä meillä opettajat myös aika hyvin sitä ihan perinteistäkin opetusta tekevät. Että kaikki ei suinkaan ole mitään ilmiöhyppimistä, että se täytyy muistaa. Että ei tarvitse muuttaa vielä muualla, siis kun on just kouluikään tulevia lapsia. Se on sun päätös, että mitä sä haluat. No, sinänsä Virohan mutta nyt opetushallituksen tehtävä sitten mennä Viroon hakea oppia, että kuinka hommat pitäisi nyt hoitaa? Onko kun me ollaan aina oltu vähän sen isoveli ja se on pikkuveli, niin voidaanko me mennä nyt sitten katsomaan, että kuinka sitä PISA-tulosta tehdään siellä, että mitä pitää muuttaa? Niin, että ne on NATO-jäseniä ja meidän pitäisi opiskella vähän sitäkin, niin voisi ehkä nyt sitten hakea sitä korjausliikettä. Et me ollaan PISA-tuloksissa missä? 15, 20? Ei me monta asiaa siellä nyt tiputtu. Ja mulla on tietoa vaan tästä talousosaamista. Siitä ei tuloksia ole tällä kertaa julkistettu nyt vielä tämän vuoden osalta. Mutta että mehän ollaan oltu siellä ihan kärkikahinoissa kyllä. Et ei mikään, niin kuin, ollaan tiputtu, mutta ei niin kuin sillä tavalla dramaattisesti. Mutta toi on kiinnostavaa, mitä sä sanoit, että pitäisi mennä Viroon ottaa oppia. Miksi ei? Miksi siis meillä käy todella paljon edelleenkin vierailijoita ympäri Eurooppaa katsoa, että mitä me tehdään oikein, kun me kuitenkin ollaan niissä kärkikahinoissa. Opetushallitus, opettajat, opetussuunnitelmat meillä on aika hyvässä kunnossa. Me ollaan edelleenkin mallimaa. Et ei pidä mun mielestä nyt mihinkään murheen alhoon tässä mennä. Ihanko oikeasti? No en mä sanoisi, että Träkki on aika heikko nyt tällä hetkellä. Me ollaan valuttu koko aika alaspäin tuolta. Kyllä. Mennään alaspäin, mutta edelleenkin mä sanoisin, että jos vaikka vertaa nyt sitten, kun on vieraillut jonkun verran esimerkiksi saksalaisissa kouluissa vaikka, jossa edelleenkin se on ihan erityylistä se opettaminen, niin meillä sentään kehitytään koko ajan ja haetaan niitä malleja ja tarjotaan uudenlaisia oppimismalleja. Esimerkiksi meillä Talous ja nuoret Tatissa, niin mehän toimitaan opettajan tukena ja meillä on todella paljon pelillisyyttä, meillä on todella paljon uusia juttuja opettajille tarjolla koko ajan. Me vastataan siihen, että ne pystyisi paremmin tekemään niitä opetussuunnitelman juttuja. Ja mä arvostan suomalaista opetussuunnitelmaa ja opettajaa ihan valtavasti. Ja meillä on todella hyvä taso opettajissa ja opetussuunnitelmassa. Mutta silti opettajat, tämähän nyt on vähän paradoksista, koska silti opettajat just sanoit, että ne on burnoutissa, niille ei ole aikaa opettaa. Ne hyvät ja vähät, ketkä siellä on edelleen, niin ne on raukkaparat aikamoisessa mankelissa. Niin, eli eihän asiat silloin ole hyvin. No, tämä on sitten taas mun mielestä niin kuin järjestelmäjuttu, että opettajaa pitäisi saada opettaa, eikö? Eikö se ole sen primääritehtävä? No niin luulisi. Niin, mutta saako se tällä hetkellä? En minä tiedä. Ei se on lastentarhanopettajamaisesti siellä yrittää pitää rauhan luokassa. Palautetaan karttakeppi, joka tuo sen rauhan sinne luokkaan. Ja sen jälkeen ruvetaan matematiikkaa, kieliä, niitä ruvetaan opettaa tätä niin kuin mekaanista toimintaa tehdään sillä tavalla, että se oikeasti tulee tuonne
selkäytimeen. Oh my god, Jaa. apua. Ajattelen nyt sitä lasta siellä, joka elää tässä maailmassa näiden ärsykkeiden. Ärsykkeet, ne kännykät, ne laitetaan Joo, se on muuten Virossa. Reksa laittaa ne se metalliboksi ja aamulla, kun sä tuut sinne kouluun ja saat ne vasta Lyijyboksi. Joo, siis Virossahan on näin. Niillä ei saa olla ne kännykät siellä, se on totta. Ja tästä mä oon ihan samaa mieltä sunkaan, että tämmöiset tekniset ärsykkeet, ellei niitä käytetä vaikka pelilliseksi, vaikka taloussankaria pelataan. Ihan turhaa. Ole, ei se tarvitse olla kiva paikka. Se täytyy olla sellainen paikka, missä vaan niinku opiskellaan. Ei sinne tarvitse mennä niinku fiilistelemään. Ja esimerkiksi se, että nythän siellä ei kenenkään tarvitse tehdä tällä hetkellä yhtään mitään. No ei ole totta. No, kato, kuka tahansa pääsee seuraavalle vuosiluokalle sieltä, että ihan sama mitä sä siellä saat suoritettua, niin enää ei tule sitä ehtoja, nelosia, luokalle jäämistä, tämän tyyppistä, että se uhkakin on poistunut siis sieltä. niin eri mieltä sun kanssa, koska mitä meidän pitää tehdä? On me tarjota sille nykylapselle, joka elää tässä maailmassa näillä asioilla, mitä hän on ympärillä, miellyttävä kokemus siitä koulusta, että hän oppii oppimaan ja hän saa niitä kokemuksia, positiivisia kokemuksia. Ja koska ne nuoret, niillä on pelillisyyttä, niillä on digitaalisuustaitoja, tämä on muuten harhaluulo, että kaikilla olisi niitä digitaitoja, mutta ne osaa pelata esimerkiksi aika hyvin, niin opetetaan sellaisten välineiden kautta, että se koulunkäynti on miellyttävä ja tehdään sille homma helpommaksi opettajalle. Poistetaan niitä opettajan ylimääräisiä juttuja. Ihan tämmöiset perustaidot, mitkä ei mitään karttakeppiä oikeasti. Vähän liippaa niinku talousosaamistakin. Mä oon kuullut esimerkiksi, että vaikka palveluammatteisiin, niin nuoret kun valmistuu, niin ne ei osaa esimerkiksi laskea niinku kolikkoja ja seteleitä. Siis ihan tämmöisiä niinku normaali niinku rahalaskutoimituksia, että kassalla toimii. Että se ei enää onnistu. Että se on oikeasti olla niin pihalla siinä. Toinen juttu esimerkiksi vaikka ihan tämmöiset, kun joissakin ammateissa pitää oikeasti osata laskea. Sanotaan vaikka sairaanhoitaja lääkelaskut. Niin tämä on esimerkiksi semmoinen kurssi, missä on todella monella vaikeuksia. Ja sitten siellä voi tehdä vaikka 100-kertaisia tai 10-kertaisia tai jopa 1000-kertaisia mokia näissä seossuhteissa sun muissa. Että ne vaan pitää mennä oikein. Ja siellä ei oikeastaan tiedä, mitä tässä tehdään, kun jollekin saattaa olla, että se ei siitä yhdestä kurssista pääse läpi, kun se pohjat sieltä peruskoulusta on niin heikot. Ja sitten kun nämä on niin kuin pakolliset, mitkä oikeasti on niin kuin niitä ammattiopintoja, pitäisi saada suoritettua, ja ne ei niin kuin onnistu. Ja kuitenkin sairaanhoitaja on aika tämmöinen perustyöntekijä täällä Suomessa, että sen rima ei ole nostettu niin korkealle, että se niin kuin pitäisi onnistua. Niin mitä täällä oikeasti tapahtuu? Nyt sitä niin kuin rimaa pitäisi oikeasti niin kuin vähän joka puolella saada nostettua, että ei se nyt ole ihan pelkästään 9 vuotta semmoista chokolaadeja, mitä siellä peruskoulussa harrastetaan. No mä ihailen sun yleistämistä, että nuoret, ne menee sinne töihin ja ne ei osaa laskea. No tämähän ei ole tietenkään totta, se ei koske kaikkia. Ja jos ajatellaan, että vaikka 37% suomalaisista yläkoulunuorista ja toisen asteen nuorista kokee heidän talousosaamisensa, että ne osaa omaa hyvät taloustaidot. Melkein 40% on sitä mieltä, että osaa. Ja sitten loppukin siinä on kuitenkin kohtalaisessa. Niin joo, siellä on niitä, ketkä ei osaa. Ja totta, voisi ehkä lisätä vaikka 8-luokalle vähän lisää matikkaa. Toki sitä opiskellaan matikassa sekä sitten kotitaloudessa, mutta sinne voisi ehkä jotain talousopetusta laittaa lisää, koska se 14 vuotta olisi aika hyvä semmoinen ikä, missä olisi hyvä puhua pikavipeistä ja näistä asioista ja taloustaidosta, ihan rahan laskemisesta ja tämmöisistä matikkaa lisää voisi tulla. Mutta sitten taas esimerkiksi toisella asteellahan matikka on tällä hetkellä ihan määräävässä roolissa ja se määrittää, lähes kaikki lukioon menevät nuoret haluaa kirjoittaa pitkän matikan, koska siitä saa eniten pisteitä yliopistoon. Ja se tarkoittaa sitä, että tämä yleissivistävyys lukiossa kärsii siitä, että kaikki kirjoittaa pitkän matikan ja meillä on kohta tosi paljon psykologeja ja tuomareita, jotka on kirjoittanut pitkän matikan. Kenen aivopieru tämäkin? Kenen aivopieru tämäkin asia? Yliopistojen. Se on siis ihan naurettava juttu siinä, että ja nyt mä olen sydämeltäni historia- ja yhteiskuntaopin opettaja, niin mä puhun siis mikä epäreiluus siinä on. Että siis ne katsoi sitä, ne teki tämän pistejärjestelmäjutun ja sillä periaatteella, että missä lukioaineessa on eniten kurssia. No pitkässä matikassa. Niin tehdäänpä siitä semmoinen kriteeri, että kirjoitat sen, siitä saat eniten pisteitä jatko-opintoihin, joka tarkoittaa sitä, että se on toki hienoa, että meillä on paljon matikan kirjoittajia, mutta meillä on sitten paljon nuoria, jotka eivät voi lukiossa lukea niitä aineita, mitä he haluaisivat, mihin heillä olisi luontainen kutsumus. Ja tämä tulee tulevaisuudessa olevaan aika, nythän tätä on vasta ollut, onko 3 vuotta vasta ollut tätä kokeilua, että ei voida varmaan vielä vetää mitään johtopäätöksiä. Millä yliopistot perusteli tätä, oli se, että tässä on niinku se kurssimäärä ja sitten myös se niinku logiikka ja tämmöiset pitkäjänteisyysjutut ja nämä.
Mutta mua pelottaa henkilökohtaisesti entisenä yhteiskunta-opin opettaja, että meillä on oikeasti kohta Valtsikassa ihmisiä ja tuolla tuomareina ihmisinä ja psykologeina ihmisinä, joilla on tosi hyvät logiikan taidot ja matikan taidot, varmasti auttavat siinä hommassa, mutta he eivät ole saaneet lukea tarpeeksi sitä omaa ainettaan, mikä olisi kiinnostanut lukiossa. Osaa pizzan pinta-alan, mutta ei osaa tätä omaa ammattinsa. Niin ajattele. Siis että haluaisitko sä mennä, vaikka jos tarvitsisi käydä vaikka psykologilla, joka olisi lukenut ihan valtavan paljon matikkaa, mutta ei niin paljon psykologiaa. Haluaisiko sinne mennä? Se on sinänsä mielenkiintoista, koska älykkyys Mensan testissäkään ei niin kuin mitata matemaattista niin kuin osaamista, että mutta niin siis päällisin puolin se menee niin kuin suomalaiset matikan osaajat, jos mietitään sitä Gauss-käppärän pohjalta, niin eihän se taso parane sillä, että mitataan vaan pelkästään matematiikan osaamista tai sitä, että pakotetaan kaikki opiskelemaan matikkaa. Että mulla on kotona teini, joka pääsi suoraan kouluun, koska hän on hyvä matikassa. Ja siis ei häntä kiinnostanut ne matikan asiat niin kuin varsinaisesti ollenkaan, mutta että hän nyt opiskeli sen ja sai hyvät arvosanat ja käveli suoraan yliopiston ovesta sisään. Juuri näin. Kukaan kavereista ei tainnut päästä, kun ne ei ole yhtä hyviä matikassa. Just näin. Ja ei hän nyt tiedä, että onko tämä homma niin kuin häntä kiinnostaa niin paljon. Katsotaan toivottavasti. Tai sitten hän vaihtaa seuraavaan yliopistoon tämän jälkeen, mutta että ihan niin kuin oikeasti, niin kyllähän niin kuin mediasta lukee jatkuvalla syötöllä sitä, että niin peruskoulusta kuin, niin kuin ylemmillä tasoilla, korkeakoulutasolla, nyt siis tosiaan eilen tuli tämä tutkimustulos siitä, että nuorten korkeakoulutaso Suomessa on OECD-maiden keskitasoa alempana. Mitä tässä nyt oikeasti tapahtuu? Onko tämä hajoamassa? Mä haluaisin päästä tähän. Älkää nyt viitikö. Huolissaan saa olla ja pitää kiinnittää huomiota näihin asioihin. Mutta kuinka monta hyvää uutista te luette uutisista? Mitä? Jos te avaatte sanomalehden tai menette digimatskuun, niin kuinka monta hyvää uutista te sieltä luette? Musta pitäisi myös, mua sylettää ja sapettaa se, että me koko ajan sanotaan, että nuoret on huonoja siinä ja nuoret on huonoja tässä, kun ei ne himpskuttivia ole. Me nuorista, emme sitä epäillä ollenkaan, vaan siis päinvastoin mä uskon, että meillä on käynyt paljon nuoria täälläkin ja just tämän sijoituskoulun ympäriltä ja muutenkin nämä rahajunnut kävi täällä. Se on ihan ilmeistä, että kaikki nuoret on meitä niin kuin noin 5 kertaa fiksumpia ja enemmän perillä ja näin. Siis näin se on. Mutta niin jostain syystä, niin kuin sä itsekin totesit, niin opettajat on burnoutissa, ne ei saa opettaa. Suomessa tehdään tällaisia päättömiä niin kuin päätöksiä yliopistojen toimesta, että kaikki opiskelee matikkaa ja sitten sen pohjalta valitaan, että kuka haluaa pääsee psykologian jatkoon. Pääsykokeillahan pääsee vielä 40% kuitenkin, että se pitää muistaa. Joo, mutta siis tällaisia siis vääriä päätöksiä ja korkeakoulutaso Suomessa alittaa OECD-maiden keskitason. Siis oikeasti, kyllähän tässä nyt jotain on pielessä. Jos pallotellaan tämä palasiksi, niin minkä takia opettajilla ei ole peruskoulussa aikaa opettaa? Siis kenen syystä? Miksi ne ei voi vaan lopettaa sen kaiken muun tekemisen ja keskittyä siihen opettamiseen? No, sehän on resurssikysymys myös. Ja sitten lisääntyneet tehtävät. Niin kuten mä sanoin, on tullut henkilökohtaiset opetussuunnitelmat. Kuka on antanut ne lisääntyvät tehtävät? No siis lainsäädännöstähän meillä tulee opetussuunnitelmat Jes, päästään syyttää poliitikoita. Hei, mä haluan sanoa jotain positiivista. Mä haluan sanoa Tatin tulevaisuusrapsasta. Me kysyttiin yli 6 000 nuorilta. Me tullaan näihin positiivisen asian nyt, koska mua stressaa, että tämä on liian negatiivista. Niin ajattelen 45% kuitenkin koki, että ne saa esimerkiksi vastuullisesta kuluttamista, tämmöisistä asioista tietoa, mitä me ei ole ikinä saatu silloin, kun me oltiin nuorena. Eikö se ole parannus? Eikö ole? Niin, nuoret kokee, että ne rohkeus puhua rahasta, yli 30% on sitä mieltä, että ne uskaltaa puhua paremmin rahasta. En mä uskaltanut 80-luvulla, kuulin vaan, että äiti ja isä puhuu, että inflaatio on sika korkealla ja asuntolaina painaa päälle. Ja nämä oli asiat, mitä näin puhuttiin. Että kyllä mä luulen, että kun sä nyt haluat etsiä tässä selkeästi jotain syyllistä. Totta kai, koska... Sä uskot siihen, että sitä kautta, että löytyy syyllinen, niin voidaan tehdä muutos? Ei, vaan siis täytyy löytää, siis tietää missä ollaan ja missä se ongelma on, jotta me voidaan tarttua siihen. Tästähän tässä on kyse.
Niin, mutta auttaako se syyllistäminen? Ei kun ongelman löytäminen. Siis totta kai, jos et sä tiedä mikä se ongelma on, niin ethän sä voi niin kuin, tehdä sille ongelmalle mitään. No ongelma, siis kuten että on todettu, niin oppimistulokset on heikentynyt. Eikä se ole se ongelma? Miksi? Sen takia, että mä näkisin, että opettajilla ei ole työrauhaa tehdä sitä. Meillä on todella hyviä opettajia, meillä on todella hyvät opetussuunnitelmat. Kaikki edellytykset on siihen, että me pystytään nousemaan tästä. Miksi nämä ei sitten, siis mä oon myöskin samaa mieltä, että meidän opettajat on aivan loistavia, mutta miksi heillä ei nyt sitten ole sitä kapasiteettia? Antakaa heille työrauha. Tämä on mun niin viesti tuonne valtiovallalle. Ei mitään uudistuksia, ei mitään. Antakaa opettajien seuraavat 3-4 vuotta tehdä työtä. Ei uudisteta lopsia, ei uudisteta opsia eikä popsia, ei ammattikouluja ja lukioita, ei uudistuksia, ei mitään tämmöistä. Annetaan niiden ihmisten tehdä niiden työ ja rauhoitetaan se. Jos mietitään tätä uudistusvauhtia, mikä on, esimerkiksi silloin kun me ollaan oltu nuoria, niin silloinhan uudistukset oli paljon hitaampia. Se uudistusvauhti oli jo siitä lähtökohdasta, että ei ollut mahdollista digitaalisesti edistää asioita samalla tavalla kuin nyt, niin uudistusvauhti oli lempeämpi ja se teki meille sen tunteen, meille oppilaille silloin, että se opetus oli kiireetöntä. Tietyllä tavalla. Mutta nyt kun muutokset vyöryy vuoden 1,5 päästä aina alkaa uusi uudistus, niin opettajat on ihan läkähtyneet. Miksi se on näin? Miksi näitä uudistuksia tyrkytetään onko se sitten tavalla? sitä, että meillä on niin hemmetin pahuksen iso paniikki siitä, että me halutaan pysyä siellä kärjessä. Ja sitten me yritetään niin kuin, fix the bike, niin sanotusti. But if it isn't broken, don't fix it. Mua kiinnostaisi tietää, että on samaa mieltä. Sä sanoit, että ei uusia uudistuksia nyt moneen vuoteen tässä, mutta pitäisikö nyt niistä jostakin uudistuksista jo luopua saman tien? Että ei vaan odotella tässä, että jos me tiedetään nyt, että oikeasti nyt se burnout-mittari on punaisella opettajilla, niin pitäisikö sieltä heittää niinku 5 asiaa pois, mitä niitä ei pitäisi nyt tehdä? Ja nyt rauhoitettaisiin tämä tilanne eka ennen, kun ruvettaisiin niinku miettiä, mitä tehdä. Mutta se, että jos niinku nyt on jo niinku tilanne päällä, tällä hetkellä, niin ei se seuraava, vaikka ei uusia uudistuksia tehtäisi 3 vuoteen, niin se tilanne parane tästä. Olisin mieltä. Pelkään pahoin, että se on mahdotonta. Mitä sieltä pitäisi ottaa pois? No se, kuten mä nyt olen tässä useamman kerran sanonut jo, että mä uskon siihen, että sen opettajan pitää saada rauhassa opettaa. Tehdä kiireettömästi sitä työtä. Otettaisiin pois ne sellaiset ylimääräiset tehtävät. Mitä ne on? No se riippuu tietysti aina koulusta ja opettajan osaamisesta, mutta saattaa olla, että opettaja hoitaa oppilaskunnan ohjaava opettaja. Sitten sillä on vanhempainyhdistys saattaa olla, johtokunnan jäsenyys saattaa olla. Sen lisäksi sen pitää tehdä jokaiselle oppilaalle henkilökohtainen opetussuunnitelma. Sen lisäksi hänen pitää huomioida erityisen tuen tarpeen opiskelijat ja tehdä heille erityisen tuen tarpeen suunnitelma. Sen lisäksi hänen pitää muistaa, jos on sosioekonomisia ongelmia, niin mahdollisesti koulusta riippuen liputtaa ne ongelmat ilman kuitenkaan mainitsematta sitä opiskelijaa. Eli siinäkin saa olla aika kieli keskellä suuta, että on huolissaan jostain opiskelijasta. Ja sä et voi sanoa sitä ääneen, kenestä sä oot huolissasi, mutta sun pitää olla huolissaan ja raportoida se. Eli kaikki nämä tämmöiset ylimääräiset raportointivelvollisuudet ja hoksit, henkilökohtaiset opetussuunnitelmat, niin voisiko niissä helpottaa? En sano, että niistä pitää luopua. Totta kai, jos me ollaan huolissaan lapsesta tai nuoresta, niin meidän pitää ilmoittaa se. Jos on määrätty, että pitää tehdä henkilökohtainen opetussuunnitelma jokaiselle oppilaalle, niin tehdään se, mutta voisiko ne olla vähän kevyempiä? Voisiko ne olla, niin tähän lisäksi vielä sitten, kun meillä on kansainvälistynyt koulu, niin sitten kaikki kansainväliset projektit, joka ikinen Erasmus-hakemus, KA2-projekti, raportointivelvollisuudet. Sen lisäksi sitten vielä kehittäjäopettajuus, jos olet saanut siunaantumaan itsellesi sellaisen ja rakennat siinä suunnitelman, kuinka sä kehität sitä oppilaitoksen sisäisesti sitä sun ainettasi. Ja erityistehtävät eri oppilaitoksille, että jos on vaikka liikuntapainotteinen tai yrittäjyyspainotteinen, niin sitten sulla saattaa olla siihen liittyviä tehtäviä. Miten se näkyy sun aineessa? Ai niin, ja kattoteema yrittäjyys. Miten se näkyy sun aineessa? Kirjaa ylös se. Eli kyllähän tässä läkähtyy. Niin, mä läkähdyin jo pelkästään tästä listasta, vaikka mä mikä opettaja. Ja mä en sanonut edes kaikkia. Joo, ja sellainen, mikä pistää niinku öögaan tässä näin, niin on tämä henkilökohtainen opetussuunnitelma. Siis eikö siellä luokissa olla sen takia, että lähtökohtaisesti siellä annetaan sille luokalle se tietty opetus? Miksi tarvitsee, siis jos me aletaan räätälöimään opetusta
niin meidän tarvitaan yhtä monta opettajaa kuin on oppilasta. Et eihän siinä niin kuin yksi niin kuin opettaja riitä. Et mikä juttu tämä on? No taustallahan siinä on se, että me huomioidaan jokainen oppija. Jokainen oppija on erilainen oppija. Ja kyllä mä niin kuin näen sen tarpeen, erityisesti alakoulussa. Mun mielestä on hurjan tärkeää huomata, että jos on erilaisia haasteita vaikka oppimisessa, niin se pitää sitten miettiä siinä opetuksessa, että miten tämä oppilas pääsee oppimaan, kun hänellä on näitä rajoitteita tai haasteita. Ja se ei saa olla rajoite, vaan haaste ja semmoinen opettajan täytyy miettiä se keino, että miten vastata siihen. Niin nyt mä taas kuuntelen vähän sitä niin kuin kaikuja menneisyydestä siinä, että musta on hyvä, että näihin asioihin, jos on vaikka oppimisvaikeuksia, niihin kiinnitetään huomiota ja se lapsi saa apua niihin ja pystyy silti olemaan osa luokkaa ja oppimaan. Totta kai. Niin, eli jos kaikkia kohdeltaisiin samalla tavalla kuin joskus 80-luvulla, ja pahoittelen nyt kaikkia 80-luvun opettajia, mitä mulla oli hyviä opettajia, mutta oltiinhan ei me oltu yksilöitä. Me oltiin, me oltiin siellä luokassa aika niin kuin karjalaumamaisesti, saatiin kyllä ihan hyvää opetusta, mutta tällainen tasapäistäminen oli peruskoulun idea tietyllä tavalla, että laitetaan kaikki samaan. Mutta kyllä meilläkin oli siis mun pointti niin tavallaan se, että siis totta kai niillä, joilla on niin ongelmia, niihin ongelmiin puututaan, mutta tarvitseeko tehdä henkilökohtainen opetussuunnitelma ihan jokaiselle oppilaalle varta vasten, vai voiko nähdä niin, että se bulkki menee nätisti ja sitten siellä, missä ongelma, niin siihen puututaan? Tarvitseeko tehdä ongelmaa asioissa, joissa ongelmaa ei ole? No ei tarvi, ja siis pääsääntöisestihän esimerkiksi kasvatuskeskustelut, mitä alakoulussa käydään vanhempia nuoren kanssa, niin kyllähän ne kaikkien kanssa ne käydään, mutta että jos ei ole mitään ongelmia, niin eihän siinä totta kai se keskustelu käydään, mutta siinä ei tarvitse mitään erityistoimenpiteitä sitten tehdä. Mutta tosiasia on, että erityisen tuen tarpeen oppilaita ja opiskelijoita on koko ajan enemmän. Mutta tämä johtuu ehkä osittain myös siitä, niitä on aina ollut. Mä uskon, että aina on ollut erilaisia ihmisiä. Nyt ehkä osataan vaan paremmin diagnosoida. Ja nähdä ne. Kyllä. Niin. Ja se taas kuormittaa sitä opettajaa, vaikka onkin hyvä, että ne löydetään ja autetaan siinä asiassa. Mitä opettaja itse mieltä tästä, että onko se hyvä, että nämä erityisen tuo oppilaat on siellä luokassa mukana, että jumiuttaako sen luokan oppimistulokset, että pitäisikö ne laittaa pienryhmiin ja tarkkikselle ja pitää semmoiset, jotka pysyy aika semmoinen homogeeninen ryhmä siinä luokassa, vai mitä opettajat on itse mieltä tästä jutusta? Siis skaalaedun kannalta niin tuo jälkimmäinenhän olisi fiksumpaa, mutta mitä opettajat? Sehän on se, mitä oli silloin, kun me oltiin koulussa. Silloin oli tarkkikset ja oli erityisluokat. Nyt mä tiedän, pitäisikö ne palauttaa nyt? Tiedän, että tulee mun Twitteriin kauhea vistitulva. Hyvä. Mutta mä vastaan nyt hyvin kielikeskellä ja diplomaattisesti tästä, että ei tarvitse. Tämä on meidän välinen keskustelu. Me kolme vaan Joo, just näin. Tästä opettajat on hyvin eri mieltä. Siis tästä ollaan jakauduttu, tämä on yksi ehkä isoimpia tämmöisiä jakolinjoja opettajien suhtautumisessa, koska osa opettajista on sitä mieltä, että erityisen tuen opiskelijat on integroitu sinne tavalliseen luokkaan, niin aikaan saa sen. Tästä on aika paljon kirjoitettukin nyt lehdissä, että saattaa olla sitten, että siellä on 1-2 opiskelijaa tai oppilasta, jotka ei kerta kaikkiaan pysty toimimaan luokkatilassa ja häiriköi ja aiheuttaa vaaratilanteita, ja sen opettajan huomio menee kokonaan siihen sen homman pyörittämiseen. Opiskellaan sen huonomman oppilaan mukaan. Niin, tai jos edes pystytään opiskelemaan, niin että se on sitten sitä, se on kriisinhoitoa, että äläpä hypin nyt ikkunalaudalla ja näin. Mutta sitten taas toisaalta se hyöty siitä, että kuitenkin on niitä opiskelijoita tosi paljon ja opettajia on tosi paljon, jotka on sitä mieltä, että nämä erityisen tuen opiskelijat kuuluu sinne luokkaan, koska siinä he oppii ja he tuo myös diversiteettiä siihen luokkatilaan, koska yhteiskunta on myös, meitä on erilaisia ihmisiä, myös sitten kun nämä lapset menee tuonne työelämään. Eli erilaisuuden sietäminen, hyväksyminen ja ymmärtäminen, muiden auttaminen ja tosi monessa tapauksissa tällä on päästy hyvään tulokseen, että se erilainen oppija on siellä mukana luokassa ihan samalla tavalla kuin kaikki muutkin. Toki se työllistää sitä opettajaa vähän enemmän, että hänen oppimisensa pitää huomioida eri tavalla, mutta sitten taas toisaalta sillä päästään hirveän hyvään tulokseen siinä, että kun meitä on kaikenlaisia erilaisia ihmisiä, niin kaikki se lähtee sieltä luokasta asti jo. Niin, siis, tässä on puolensa ja puolensa. Ihanaa, että mä en ole enää opettaja, niin mun ei tarvitse sanoa, mitä mieltä mä oon. No voisit sanoa senkin, mutta siis tuo kuulostaa vähän siltä, että mennään sen erilaisen oppilaan ehdoilla, että siellä sitten toisaalta ei yhtään ne parhaimmat oppilaat, niitä ei päästä patistamaan
yhä parempiin tuloksiin, vaan siis tuolla on niin kuin sellainen riippakivi, joka jarruttaa sitä niin kuin sen kyseisen luokan kehittymistä ja kouluttautumista. Mitä sanoja, jarruttaa ja sitten pitäisi parhaimpia patistaa, kuulostaa kamalilta sanoilta, koska siis kuitenkin mä uskon, että meidän koulutusjärjestelmä on semmoinen, että me halutaan tarjota kaikille sitä hyvää. Tämä on muuten ero siihen Viroon, että Virossahan esimerkiksi lahjakkaita opiskelijoita, niin heillä on niin kuin tämmöinen, heille niin kuin laitetaan lisää resurssia. Mä näkisin, että Suomessakin voisi olla myös se, että pitäisi myös huomioida niitä mä itse aikoinani mun vanhin lapsi oli tämmöinen hyvin lahjakas koulussa ja hyppäsi yhden luokan ja hän vähän turhautuikin sitten, kun hän ei saanut sitä, tai häntä ei pystytty sitten auttamaan eteenpäin. Toki sitten tehtiin se päätös, että hän hyppäsi yhden luokan ylöspäin ja sillä päästiin sitten siihen, että hän sitten sai sitä opetusta, mitä halusi. Mutta oot ihan oikeassa, että pitäisi myös huomioida sieltä toisesta päästä. Mutta mä näkisin sen silti niin kuin rikkautena, että meillä on erilaisia luokkia. Toki siinä on sitten niitä haasteita. Mä ehkä koulunkäyntiavustajia lisäisin niitä luokkiin, auttamaan siinä, että lisään aikuisia sinne luokkiin. Ja se, että yhteisopettajuus, että 2 opettajaa. Niin, mutta mihin sitten laitetaan rahaa yhteiskunnassa? Eikö tähän kannattaisi laittaa? Jos se ongelma on tämä, että ei ole työrauhaa luokassa ja opettaja ei saa tehdä sen duunia. Mutta kun se on toiminut ennen vanhaa, niin miksi nyt on niin kuin, siis oikeasti, tehdään pari asiaa selväksi. Esimerkiksi, niin kuin, mä en tiedä Miikasta, mutta mun mielestä esimerkiksi se, mihin mä oon törmännyt, päiväkoti Suomessa tällä hetkellä on sellaisella tasolla, että hurlum, hei, oksat pois. Pelkkää hyvää, siis aivan uskomatonta niin kuin yksilöhuomioimista ja näin. Ja ne niin kuin, ongelmat, mitä on, tämä päiväkoti Aleksi tuossa Aleksanterin kadulla ainakin, niihin tartutaan ja niihin puututaan. Aivan loistavaa. Ja oppilasmateriaali, mihin mekin ollaan täällä Rahapodissakin asti törmätty, aivan loistavaa porukkaa. Kyllä. Kaikkiin opettajiin, meillä on sekä niin kuin perhetuttujen keskuudessa, että nämä, jotka on käynyt täällä, että mitä me nyt, koska tämä niin kuin koulutusasia on niin kuin rahapodilaiselle kohtalaisen tärkeä asia, pelkkää hyvää sanomista. Mutta jossain määrin vaikuttaa siis siltä, että tämä ongelma ydin on niin kuin siinä, että joku ylhäältä kaataa tähän koulutusjärjestelmään sellaisia vaateita, että tämä niin kuin systeemi ei enää toimi. Ja se on ihan ok ja kiva ajatus, että kaikilla on kivaa ja istutaan ringissä, pidetään käsistä, lauletaan kumbaajaata, mutta yhtä lailla, niin kyllä tässä niin kuin maailma on kilpailu ihan darwinistisesta oivalluksesta lähtien. Jos me poistetaan tämä kilpailu suomalaisesta peruskoulusta, niin me tehdään ääretön karhunpalvelus niin kuin meidän tuleville sukupolville, koska maailma on pelkkää kilpailua. Siis niin kuin työn kannalta, siis pärjääminen elämässä on kilpailu. Ei siitä pääse mihinkään. Ja se pitäisi tietyssä määrin sallia. Ja sitten yhtä lailla, niin meitä on vaan 5,5 miljoonaa. Meidän kannattaisi ja yrittäisi ja pitäisi yrittää ottaa talteen kaikki resurssit, mitä meillä on. Jeesataan niillä, joilla on vaikeaa ja näin. Siis totta kai. Tämä on niinku se perustulokulma. Ei niinku millään tavalla sillä tavalla katsota, että kaikki on niinku perseestä suomeksi sanottuna. Hyvä. Mutta siis jotenkin tuntuu, että että opettajat ei saa opettaa, oppilaat ei saa oppia. Ja jossain määrin niin tämä niinku, tällaisella niinku perusmaalaisjärjellä tulkittuna niin jossain mättää. Ja jos se on niin, että meidän taso laskee sen takia, että me niinku isot luokat menee pelkästään sen huonoimman oppilaan pohjalta, niin siis totta kai se taso laskee. Ja sitten toisaalta se, että tämä on kuitenkin tuotantolaitos. Ei ole niin, että me voidaan ottaa niin kuin 30 opettajaa per luokka ja maksaa tästä niin kuin 60 miljardia tästä opetusjärjestelmästä. Totta kai tässä pitää olla niin kuin jonkunnäköinen niin kuin sellainen
Pareto-tehokkuus, että nyt ei niin kuin lisäämällä euroa ei enää saa vastaavaa määrää hyötyä. Niin just mietitään, että tarvitaanko sitä yksi henkilö lisää siellä luokassa tässä koulussa vai sairaalassa vai missä. Nyt on joka puolella niitä ihmisiä tarvitaan. Nyt täytyy miettiä, mistä me saadaan, miten me saadaan tehoa tähän koulutusjärjestelmään. Sillä tyylisesti, että mihin se kannattaa laittaa. Voi olla, että se vaatii jotain muuta muutoksia nyt täällä, mutta ehkä tämä pitäisi jollain tavalla, ei nyt ihan atomeksi räjäyttää, mutta kuitenkin kriittisesti tarkastella, että mitä nyt ruvettaisiin karsimaan. Että nyt pitäisi palata vähän semmoiseen niin kuin tehokkaaseen moodiin, ottaa niitä niin kuin ylimääräisiä härpäkkeitä pois ja katsoa sitten, että mistä löytyy semmoinen vakaa tukitaso, että tästä mennään eteenpäin ja sitten jotain järkeviä lisäyksiä siihen. Mutta pitäähän se pystyä voida sanomaan, että resurssit on rajalliset, miten me saadaan se mahdollisimman suuri hyöty niille resursseille, mitä meillä on. Nyt tuntuu siltä, että opettajat keittää kahvia ja silittää päitä ja niin kuin hei, muistetaan nyt kuitenkin, että tekee suurimmaksi osaksi opettajat tykkäävät työstänsä, ovat todella hyviä. Ongelma ehkä mä sanoisin on se, että miten me saadaan vielä niitä hyviä opettajia lisää sinne kouluun. Myös se alan houkuttelevuus on yksi tekijä, millä pystytään korjaamaan aika paljon. Että mehän ollaan valitettavasti nyt vähän opettajan ammatin semmoinen niin kuin status on laskenut tosi paljon ja Ruotsissahan se tapahtui jo silloin aikoinaan, kun sieltä poistettiin ylioppilaskirjoitus. Eli siinä mielessä tämä, mitä sä sanoit, että tämä kilpailullisuus, että meillä kuitenkin on se tason mittari vielä. Meillä on ne ylioppilaskirjoitusjutut. Siitäkin moni rehtori ja opettaja on eri mieltä, että ne pitäisi poistaa. Mä oon edelleen sitä mieltä, että se on hyvä tason mittari ja siinähän me laitetaan ne opiskelijat kilpailemaan niistä opiskelupaikoista. Tavallaan se, että miten me saataisiin siitä houkutteleva, että me saadaan ne hyvät opettajat pysymään siellä koulussa ja nuoret valitsemaan opettajan ammatin ja pyrkimään yliopistoon lukemaan sitä, niin se on aika olennaista. Se on niin kuin laatu korvaa määrän ehkä siinä mielessä. Kuitenkin mä sanon, että resurssin laittaminen siihen, että alakoulussa työrauha pysyy, että lisättäisiin muutamia kouluavustajia esimerkiksi sinne luokkiin tai koulukuraattoria kouluihin lisää, erityisopettajiahan nyt on lisättykin jo, niin mä näkisin, että erityisopettajat ja kuraattorit hoitaisivat ne asiat, mitkä kuuluu heille, niin kuin he kunniakkaasti kyllä tekevätkin, ja se helpottaisi sen opettajan taakkaa siellä. Lyödään tällainenkin paalu tähän nyt pöytään, että se on ihmeellistä, että Suomessa jotenkin on unohdettu se, että niin kuin opettaja on, niin kuin, se on niin kuin Jumalasta seuraava. Voidaanko sopia tästä, että niin kuin ainakin mä oon katsonut niin Aleksin päiväkodin niin päiväkotiopettajia ja niitä muita, mitkä siinä on ollut. Ja niin kuin siis ylipäätänsä tiedetään Kreikan ajalta, niin opettajahan sehän on se, joka tuottaa niin kuin ihmisosaamista ja antaa ihmisille edellytyksiä pärjätä elämässään. Niin kuin mikä voi olla tärkeämpää? Eikö tänään ole kansainvälinen opettajien päivä? Että niin, no ihan senkin takia. Niin nyt niin kuin, siis opettajuus ja opettajat kunniaan. Että ja mäkin muistan mun opettajat mun koulusta. Mä kävin Gästabyn gymnasiumia. Kirkkonummella oli varmaan Suomen paras koulu siihen aikaan. Siitä huolimatta vai? Siitä huolimatta mä kävin siellä, että tästä nyt ei ole yhtään kyse, vaan tässä oikeastaan niin kuin, vähän niin kuin itseään suututtaa nimenomaan se, että oppilasmateriaali on parempi, opettajat on parempia, opettajuus on niin kuin aivan keskeinen osa yhteiskunnassa ja nyt jostain syystä niin tämä koko meidän loistava systeemi rapautuu, koska nyt on jotenkin illuusioita ilmassa. Vähän niin kuin siltä tuntuu. Joo, se on totta. Mutta hei, mennään nyt eteenpäin tästä Joo, yes, nyt siirrytään. Sijoittajakouluun, mitä sinne kuuluu? Hyvää kuuluu. Meillä on siellä uusia oppilaitoksia. Silloin alun perin, kun se otetaan ennen sitä, sori että mä keskeytän, mutta otetaan ennen sitä ihan lyhyesti, mikä se sijoittajakoulu olikaan. No hyvä juttu. Nordnetin kanssa tehdään yhteistyössä tämmöisessä sijoittajakoulu
tuotetta Talous ja nuoret TATissa. Se on toisen asteen opiskelijoille, eli ammatillisen ja lukiopuolen opiskelijoille tarjottava kurssikokonaisuus. 2,5 vuotta vedetään. Saatiin muuten viime vuonna vuoden sijoittajatekopalkinto. Ja just näin. Timo Holmströmin kehittämä tuote, ja me ollaan sitä nyt vähän jatkojalostettukin siitä, ja se on 2,5 vuotta. Aloitetaan yleensä siellä ekana vuonna toisella asteella, ja sitten päätetään siellä lukiossa abivuonna ja ammatillisessa sitten siinä puolessa välissä. Ja ideana on, että opitaan oikeasti säästämisestä, sijoittamisesta, budjetoinnista ihan käytännön kautta. Eli opiskelijoiden tarkoitus on sillä kurssilla, ei ole pakko, mutta yleensä ottaen avaavat arvo-osuustilin tai osakesäästötilin sitten silloin marraskuuhun mennessä. Mä itse vedin sitä pilotointia, niin syyskuussa, kun aloitettiin, niin marraskuussa taisi olla kaikilla opiskelijoilla sitten se arvo-osuustili. Ja sitten siihen on rakennettu sellainen sivutuote kuin hyväntekeväisyyssalkku, mikä mahdollistaa sen, mihin me esimerkiksi Talous ja nuoret TATissa pyritään, että huolimatta sosioekonomisesta taustasta nuori voi osallistua tälle kurssille. Sulla ei tarvitse olla pätäkkää, sä voit osallistua tähän hyväntekeväisyyssalkkuun. Ja se on semmoinen idea, että oppilaitos etsii yrityksen, joka sponssaa tietyn määrän rahaa tälle nuorten sijoittajaporukalle, ja sitten nuoret sijoittaa 2,5 vuotta, tai sitten oli noin 2 vuoden pätkä, että saadaan sitä jatkumoa, nähdään vähän. Siis oikeata rahaa oikeisiin osakkeisiin. Oikeata rahaa oikeisiin osakkeisiin, rahastoihin, hajautetaan, kyllä. Ja sitten se tuotto siitä salkusta annetaan yhdessä valittuun hyvän tekeväisyyskohteeseen. Eli tämä on ihan mahtava juttu siinä, että jos nuori haluaa oppia säästämistä ja sijoittamista turvallisesti, eikä itse halua avata arvo-osuustiliä tai osakesäästötiliä, niin tätä kautta hän voi harjoitella sitä yhdessä ryhmänsä kanssa. Ja sitten yritys voi antaa sitten, kun se periodi on ohi, niin sen pääoman seuraavan ryhmän käyttöön, tai sitten voi päättää jopa lahjoittaa vaikka koko pääoman tuottoineen johonkin hyvän tekeväisyyskohteeseen, jolloin se on siis verovähennettyä, jos se on sieltä verottajan hyvän tekeväisyyslistalta se kohde. Ja sitten kaikki voittaa. Miettikää mikä juttu niin kuin siis jollekin pienen paikkakunnan lukiolle, että ne saa jonkun ison firman, tai ei tarvitse olla niin isokaan, siis se paikallinen firma lähtee sponssaa tällaista. Mikä medianäkyvyys, 2,5 vuotta, meidän yritys tukee meidän paikallista lukiota, hyvän tekeväisyyssalkussa menee vaikka nuorten mielenterveyteen se tuotto. Kaikki voittaa tässä. Kyllä. Siis sen sijaan, että ne yritykset laittaa joulukorttirahaa, niin laittaisi sen tähän. Ja mitä tärkeintä, niin myöskin se, että opitaan, että osakekurssit ei aina myöskään mene ylös. Että, että välillä ne tulee alas ja että se kuuluu ikään kuin asiaan. Että se on kuoppainen tie, mutta pitkässä juoksussa, niin kiitos seisoo. Kyllä, on tosi hyvä. Ja sijoittajakoulu muutenkin, siis mun täytyy sanoa, että opettajana ollessani, niin tämä ehkä yksi antoisimmista kursseista itselle ollut ikinä. Koska, ihan oikeasti? Joo, siis mä oon kuitenkin 2000 ollut opettajana, niin sen kurssin jälkeen, niiden tuntien jälkeen mulla on aina semmoinen olo, että mä niinku hehkuin sitä semmoista opettamisen iloa. Ja mä ehkä en haluaisi puhua opettamisesta, vaan oppimisesta, koska mä myös itse opin ihan älyttömästi siinä. Treidaus ei ollut mulle niin hirveän tuttu juttu esimerkiksi, mutta Jukka Lepikkö kävi sitten vähän kertomassa, mitä treidaus on. Sovittiin hänen kanssaan vielä erikseen tämmöinen setti, niin se opiskelijat odotti Jukkaa ihan hurjan paljon sinne. Ja tavallaan se, että siinä oli pari tyttöä. Meillähän on siis se tilanne, että tyttöjä tämä talousosaaminen ja sijoittaminen ei kiinnosta niin paljon. Näistä tässä tulevaisuusraporttitutkimuksessa, minkä Tatti tekee, niin siinä esimerkiksi nousee tämä. Ja mä olin niin iloinen, kun mä aloitin sitä kurssia, että sinne tuli pari tyttöä sinne kurssille. Ja nyt mä en ole koskaan sijoittanut, mä en tiedä mitään tästä. Vois me tulla tälle kurssille? Hitsissä sä voit tulla tälle kurssille, että tämä on just sua varten tämä kurssi. Ja sitten vuosi vedettiin sitä ja ne uskalsi ostaa ensimmäiset osakkeensa joskus joulukuussa. Ja en sano mikä firma, koska tällä hetkellä niille ei mene niin hyvin sillä firmalla, mutta mihin se tyttö rahansa laittoi, mutta silloin sillä meni muutama vuosi sitten. Ja sitten tuli seuraava elokuu ja mä menin työpaikan parkkipaikalle autolla, niin se tyttö tuli sieltä takaovesta semmoista niinku varsanomaista loikkaa. Mari, mun osakkeet on noussut näin ja näin paljon tänä aikana, että kiitos, että mä pääsin tälle kurssille. Se oli niinku oikeasti tajunnut siitä jutusta jotain. Niin se oli, itsekin oli silleen, että wow, niin, että tämän takia mä teen tätä duunia. Ja tämän takia tällainen tuotesijoittajakoulu on hyvä. Että se it's not about the guys who are investing all the time. Niin kuin niitähän oli koko puolikas se luokka. Kyllä. Ja heilläkin on paikkansa. Musta oli aivan ihanaa, kun aina kun meni sinne luokkaan, niin millekään muulle tunne. Yleensä ne valuu vähän sinne tunnille ja sitten no moi ja näin. Mutta sinne kun meni, niin ne oli kaikki niin kuin tikissä istumassa siellä. Ja Mari,
ootko sä seurannut, mitä Teslalle on käynyt? Hei Mari, ootko sä ostanut Harviaa? Ja se keskustelu oli tätä. Ja käytävällä, kun ne käveli ohi, Mari, katoitko, mitä sille ja sille kurssille on käynyt? Se oli ihan mahtavaa. Silloin, sinä päivänä, kun oli Saksan sanakokeet, ne ei ollut yhtä innostuneita ne kundit. Ei, no toki Saksa en ole opettanut koskaan, mutta kundit ei ollut ihan samalla tavalla. Kyllä. En kuullut askeleita, että jee, kokeet tulossa. Joo, se on totta. Mutta se tuote, sijoittajakoulu tuotteena ja palveluna, niin mä tykkään tosi paljon siitä, just nimenomaan siitä, että sukupuolittunut talous, eli että kaikki talousammatteja hakeutuu vain kundit ja niitä kiinnostaa talousasiat. Ja tällä hyvän tekeväisyyssalkkujutulla ja sijoittajakoululla me tavoitetaan myös niitä tyttöjä. Tyttöjä alkaa kiinnostaa sijoittaminen ja se näkyy jo trendinä, että niitä on alkanut kiinnostaa talous, kiinnostaa sijoittaminen ja kiinnostaa esimerkiksi vaikka johtaja-ammatit, mikä aikaisemmin on ollut ihan toisinpäin. Niin ja se on mielenkiintoista, että se on vaan siitä kiinni, että sä pääset niin kuin konkreettisesti tekemään sen, niin joku patoutuva niin kuin aukeaa ja tavallaan niin kuin sulla on uusi temmelyskenttä sitten. Kyllä, ja tämän mä uskon, että niin kuin tämä sukupolvi, mikä nyt tulee tekemään tässä niin kuin tosi ison muutoksen tässä sukupuolittuneessa taloudessa, että meillä tulee mimmit jyräämään jatkossa. Joo, sano vaan. Niin onko nyt tämän perusteella, kun tämä on nyt pari vuotta pyörinyt, niin tämän kokemuksen perusteella niin opetushallituksen oikeasti pitäisi tehdä tilaa tälle opetussuunnitelmaan, että olisi niin kuin pakollinen kurssi, kun nythän tämä on vapaaehtoinen. Että oikeasti että tälle on niin kuin tilausta, oppilaat haluaa tätä, ne rakastaa tätä ihan eri tavalla kuin jotain muuta ainetta. Että sieltä voisi hyvin raivaa vaikka kurssin uskontoa pois tai jotain muuta sitten sille, että kaikkihan ei voi vaan lisätä. Mehän just puhuttiin tästä, että tulee burnoutti. Jos niin, vaan lisätään kaikkea juttua. Että nyt sieltä pitäisi jotain ottaa pois. Että nyt oikeasti vaan niin kuin nipsastaisi jotain semmoista, mikä ei ketään enää kiinnosta. Niin tällä hetkellä niin tämän tyyppiselle voisi hyvin tehdä tilaa ja tätä voisi olla ehkä jopa pikkusen enemmänkin, mitä niin kuin nyt. No lukio on yleissivistävä. Eli mä pitäisin sen yleissivistävyyden. Nyt jo, kuten puhuttiin tässä, että nyt jo se matikka on saanut siellä niin kuin aika ison määräävän roolin. Eli en lähtisi nyt. Mä oon aika tyytyväinen näihin opetussuunnitelmiin. Mä tykkään siitä, että se on vapaaehtoinen, koska se kiinnostaa paljon nuoria, mutta se ei kiinnosta kaikkia nuoria. Siitä ei voi tehdä mitään pakollista. Se on vähän sama sen uskonnon syventävien kurssien kanssa, että niistäkään ei voi tehdä pakollista, vaikka jotkut tahot sanoisivat, että pitäisi olla vaikka maailmanuskonnot pakollisena kaikille, koska on tärkeää ymmärtää kulttuurista monimuotoisuutta ja eri uskontoja. Kun mä nyt on aina paasannut siitä, että pitkäjänteinen säästäminen pitäisi olla yhtä itsestään selvää kuin hampaiden pesu aamuisin, niin olisin ehkä kuitenkin henkilökohtaisesti sitä mieltä, että tämä nimenomaan pitäisi opetella kaikille. Toki sitä ei tarvitse tehdä sijoittajakoulun kautta, mutta että niin kuin tavallaan tämä perus tehokas tekeminen ja niin kuin tavallaan se, että opetettaisiin just sitä, että se treedaaminen ei kannata ja se on se pitkäjänteinen tekeminen, joka ei vie sulta käytännössä hirveästi aikaa ja se voi olla pienimuotoistakin, mutta sitten ja se, että se ei ole niin kuin sen takia, että sä hankit bling blingiä tai että susta tulee miljonääri, vaan sä teet tällaista pitkäjänteistä niin kuin kustannustehokasta säästämistä osakkeisiin ihan niin kuin, sen takia, että sä rahoitat sun elämänkaarta. Että sä saat vetoapua sun oman elämänkaaresi rahoittamiseen sillä tavalla enemmän valintoja elämänkaaresi varrelle, että sulla on niin kuin vähän enemmän liikkumavaraa. Mutta vaatisiko toisit sitä, että me niinku, no mehän tatissa tietysti haluttaisiin, että kaikki toisen asteen koulut käyttäisi meidän tuotetta, mutta vaatisiko toisit, että toi ajatus, minkä sä nyt sanoit sitä, niin että mentäisiin esimerkiksi Ruotsin malliin, että vaikka esimerkiksi eläkejututhan on siellä sidottu sijoittamiseen ja itse asuin jonkun aikaa Ruotsissa ja sieltä tulee tätä eläkepostia, että miten mun eläkesijoitukset on mennyt. Että olisiko siinä, kun nuoriahan ei kiinnosta tällaiset asiat kuin eläke, mutta jos se kompattaisi siihen niin kuin tavallaan, että sillä sun eläkevarallisuudella tehdään sijoittamista sillä tavalla, että sun eläke kasvaa, niin tavallaan vaikuttaisiko se siihen mielekkyyteen myös niin kuin säästää ja sijoittaa Suomessa? En tiedä. Siis mahdollisesti sinä se pedagogi olet. Sinähän nämä asiat osaat huomattavasti paremmin kuin minä, mutta että yhtä lailla niin se olisi hirveän tavallaan niin kuin tärkeää, että niin kuin, että kasvatetaan, koska siis siihen, että pestään hampaita aamuisin, koska se kuuluu niin kuin asiaan, se ei ole niin hirveän jännää ja seksikästä,
ainakaan joka aamu, varsinkin kun on kiire ja väsyttää. Ja se on vähän sama asia niin kuin pitkäjänteisen säästämisenkin osalta, että ei se ole niin kuin sellaista seksiä, vauhtia ja vaarallisia tilanteita, vaan se tehokas tekeminen on sitä pitkäjänteistä puurtamista ja se on nimenomaan se, joka on se, joka toimii ja joka on se pihvi. Kyllä mä näkisin, että sen pystyisi niin kuin ihan normaalilla, niin kuin, siis ei välttämättä sijoittajakoulun muodossa, vaan ihan normaalin niin kuin, kurssin muodossakin niin kuin tavallaan jännillä esimerkkeillä tuoda esille. Niin, opetussuunnitelman niin kuin puitteissakin se olisi mahdollista, koska siellä on sitä, Johan, sitä sillä 4 aletaan puhua säästämisestä ja omistamisesta. Ja sehän on tietysti osa tätä sijoitusjuttua, että ymmärtää, että on yrityksiä ja niillä on omistajia ja on vastuita ja tämmöisiä. Niin kyllähän niitä harjoitellaan siellä 4 alkaen jo niin, ja taloushan on sellainen asia, että vaikka sä olisit ihan umpi vasemmalla, niin joka tapauksessa niin siis maailma pyörii tiettyjen sääntöjen pohjalta ja ei se miksikään muutu ja jos sä oot tavallaan saanut niin kuin edes ne peruspalikat siitä, että miten kuviot toimii, niin sulla itselläkin on helpompaa, kun sun ei tarvitse niin kuin elättää itsesi pelkästään vapaaehtoistyöllä tai palkkatyöllä tai mitä ikinä, vaan sulla on niin kuin tällainen sivuraidekin ja olemassa. Bilsasta ja Mansasta pystyy hyvin ottaa pari kurssia, konvertoida ne jonkinnäköiseksi talouskurssiksi. Että kyllä me keksitään tässä, ei tämä ole yhtään mahdotonta. Joo, ja siis kyllä mä oon siis oikeasti pro moninaisuutta ja näin, mutta kyllä mulle henkilökohtaisesti on ollut hirveän vaikeaa niin kuin ymmärtää, minkä takia sitä niin kuin uskontoa täytyy koulussa opettaa tai sitten elämänkatsomusta. Ja tämä nyt on ihan puhdas henkilökohtainen mielipide, että se voi nivottaa johonkin yhteiskuntatieteisiin tai johonkin sen. Ja matikka, niin sehän voisi olla tämmöistä talousmatikkaa oikeasti silleen, että kuinka sä lainaat kaverilta korkealla korolla rahaa sitten niin, ja kuinka sä hikihatussa makselet sitä takaisin ja unohtaa ne pizzan pinta-alat, semmoisia laskelmia ei tarvitaan just tämmöistä oikeasti niin kuin rahan pyörittelyä, prosenttilaskua. Koronkiskuria. Mutta tiedätkö sä itse asiassa meidän bisneskursseissa, mitkä on toisen asteen kursseja, niin siellä just ollaan tehty nyt tällaisia ihan käytännön korkoa korolle laskuja, ASP-laskemista, työnantajavelvoitteiden maksujen laskemista ja tällaista niin kuin käytännön matikkaa. No niin, viimeinkin. Niin, niitä löytyy meidän bisneskursseista, talous- ja nuoret bisneskurssit. Ja hei, mä haluan nyt palata tähän meidän nuorten tulevaisuusrapsaan ja sitä, mitä nuoret ajattelee taloudesta. Niin sen mä sanoisin, että kun puhutaan siitä, mistä nuoret esimerkiksi nykyään rahansa saa ja mitä ne sitä tekee ja sijoittaa, niin sijoittamiseen vain 13% saa rahaa siitä. Eli tässä on kyllä työsarkaa tehtävänä. Siis mitä? Anteeksi, 13% 8-9 ja lukio- ja amisnuorista, niin heidän rahoista vain 13% tulee sijoittamistuotteista tällä hetkellä. Eli siinä on tekemistä. Kyllä, että suurin osa rahoista tulee äiskältä, iskältä tai lahjoina tai sitten käydään työssä. Niin, sitten sijoittaminen on vain. Ja sitten tytöillä se on vähän huolestuttavaa, että pojilla 18% tuloista tulee sijoittamisesta ja tytöillä 11%. Se on aika matala. No Suomi on kyllä vielä aika pankkitilikansa, ei tässä kyllä kovin moni sijoittele. Että Mutta ahkeruus kunniaa ja niin sijoittamisesta vetoapua todella oman elämänkaarensa rahoittamiseksi, jotta enemmän valintoja. Ja opetushallitus, kuunnelkaa tämä, niin ei muuta kuin sieltä käärätte hihat ja hösseliksi. Joo, opettajille lisää aikaa opettaa ja oppilaille lisää aikaa oppia. Kyllä, just näin. Amen. Kiitoksia. Ei muuta kuin pistätte palautetta #rahapori@nuude.fi tai kommentoitte tubeen. Ja kiitoksia Mari Hannola Antikainen, että pääsit tänne jututtamaan meitä tästä talousosaamisesta ja kaikesta opetuksesta siinä ympärillä. Kiitoksia. Kiitos, oli stimuloivaa. Sitä se oli. Kiitos hyvästä keskustelusta.